Moikka! Meiltä kysytään ehkä kaikkein eniten aina sitä, että miten löytää juuri itselle sopivan koon sieltä verkkokaupasta. Kun on vaikka joku tuote siinä auki, niin mistä tietää, että mikä koko pitää valita? Meillähän on joka tuotteesta siellä olemassa mittataulukko, ja se ei ole mikään tämmöinen yleismittataulukko, joka pätee kaikkiin vaatteisiin, vaan jokainen vaate, joka meille tulee myyntiin, niin minä täällä mittanauhani kanssa heilun ja mittaan ne tuotteet, ja teen niiden pohjalta aina sitten jokaiselle oman mittataulukon. Ja siellä on se mittaustapa ehkä vähän erilainen kuin mitä monet muut käyttää, eli me mitataan nimenomaan vain ja ainoastaan sitä vaatetta. Ja siellä on semmoisia mittoja esimerkiksi kainalosta kainaloon ja lantion kohdalta ja kokonaispituus ja hihan pituus. Ja esimerkiksi se kainalosta kainaloon mitta, joskus on joku kysynyt, että miten voi olla, että on pluskokoinen vaate ja rinnan ympärys on vain 70 senttiä. No ei se ole, vaan se vaatteen leveys on 70 senttiä ja se itse vaate, jos sen niin kuin tällä lailla niin kuin pujahtaa sisään, niin 140 senttiä on silloin se sisäosa sieltä. Tämähän toki ei tarkoita sitä, että se vaate automaattisesti sopii henkilölle, jonka rinnan ympärys mittanauhalla mitattuna on 140 senttiä. Istuvuus riippuu paljon siitä, esimerkiksi kuinka korkealla rinnat on, onko henkilö pitkä vai lyhyt, materiaalin laskeutuvuudesta, joustavuudesta, monesta muusta asiasta. Eli ihan niin yksioikoista se istuvuuden ja oikean koon laskeminen ei ole. Se, mitä me suositellaan, on se, että jokainen ottaisi omasta vastaavasta vaatteesta mitat. Eli asettaa sen esimerkiksi pöydälle, tai mä oon laittanut tässä esimerkiksi henkariin sen vaatteen, ja mittaa sen oman sopivan kokoisen vaatteen, nämä samat mitat. Ja sitten vertaa niitä mittoja niihin mittataulukoihin, jotka siellä verkkokaupassa on. Ja jotta nyt tietäisitte, että mitä me mitataan, mitä nämä mitat oikein on siellä taulukoissa, niin mä näytän, miten tämä tapahtuu. Ensimmäisenä siellä on aina tämä kainalosta kainaloon mitta, ja se mitataan hyvin yksinkertaisesti tosiaan niin, että etsitään sieltä vaatteesta se kainalokohta, eli tämä kainalosauma, missä hiha ja sivusauma yhdistyy. Sinne pannaan mitan toinen pää, ja sitten toinen pää pannaan tänne toiseen kainaloon. Näin, toivottavasti se näkyy sinne. Ja tärkeintä on tässä se, että sitä vaatetta ei venytetä. Vaikka tämäkin on trikoovaate, niin sitä ei niinku kiskota silleen, että no tämä leveys on näin paljon, vaan se mitataan niinku lepotilassa. Ja siksi juuri sitten kun vertaat niitä mittoja omien vaatteiden mittoihin, niin ota huomioon, että jos on joustava materiaali, niin mittaa semmoinen vaate, joka on sulle sopivan kokoinen, jossa on se sama joustavuus. Eli tässä tilanteessa esimerkiksi tämä oli tämä kainalosta kainaloon mitta tässä vaatteessa 61 senttiä. Eli 120, kaksi näin niin kuin pikaisella matematiikalla sitten taas se sisäosa. Seuraava mitta, mikä siellä yleensä annetaan, on sitten se lantiomitta. Sen arvioinnin, mikä kohta se on, niin on pikkasen haasteellista, mutta tässä esimerkiksi kun on paita kyseessä, niin se on täällä aika lähellä tätä helmaa. Ja tässä kohtaa sama homma, eli asetetaan se mittanauhan pää tonne saumaan, ei venytetä kangasta, ja sitten toinen pää tulee tänne ja katsotaan, että tuossa on myös 66 senttiä on tuon leveys. Eli se on sitten pikkasen alaspäin levenevä malli, niin että se on täältä 61 ja alhaalta 66. Sitten siellä on myöskin hihamitta, ja se mitataan aina niin, että laitetaan toi mitta tonne hihan kärkeen, ja sitten tuota yläreunaa pitkin tuonne saumaan saakka, että mikä se on se hihan pituus, sitten kun se on tällä lailla suoraksi laitettu. Ja 52 senttiä on tässä, ja myöskään ei venytetä sitä hihaa minnekään. Ja sitten viimeisenä mitataan sitten toi vaatteen kokonaispituus, ja se tapahtuu niin, että laitetaan tänne olkapäälle, olkasaumaan tuo mitta, ja sitten siitä edestä suoraan tuohon alas helmaan saakka. Tässä tilanteessa se oli 71,5 senttiä. Tällä lailla mittaa omat vaatteet, ainakin jotkut semmoset niinku lempparit, mitkä istuu hyvin ja mitkä on niinku just semmoset sopivan, jos tykkää väljästä, niin väljä, ja jos ei tykkää väljästä, niin sopivan tiukka. Eli mittaa tosiaan semmosen, mikä on itselle niinku sopivan kokoinen. Ja sitten vertaa niitä mittoja näihin meidän vaatteista annettuihin mittoihin, niin sitten pitäisi mennä jo aika lähelle sitten taas niin, että tulee oikeat kohdat.